Videon muokkaus Windows-elokuvatyökalulla. Windows-elokuvatyökalu on hyvä vaihtoehto perusvideoeditointiin. Etuina ovat etenkin ohjelman ilmaisuus sekä suhteellisen yksinkertainen käyttö. Elokuvatyökalu löytyy usein jo valmiiksi Windows-tietokoneelta, mutta jollei ohjelmaa löydy valmiina, niin se on helppo ladata Microsoftin sivuilta ja asentaa omalle Windows-tietokoneelle. Kun elokuvatyökalun käynnistää, on uusi videoprojekti vielä tyhjä. Aluksi projektiin täytyy lisätä jotain mediatiedostoja, jotka voivat olla joko videoklippejä, kuvia tai ääniä. Samaan projektiin voidaan lisätä useita eri medioita. Esimerkiksi projekti voi alkaa vaikkapa parilla kuvalla ja jatkua videoklipillä ja kaiken taustalle voidaan laittaa soimaan jokin taustamusiikki. Mediatiedostoja voidaan lisätä aloitusvälilehdeltä löytyvällä lisää videoita ja valokuvia työkalulla. Lisäksi äänitiedostoja voidaan lisätä lisää musiikkia työkalulla. Aluksi kannattaa tallentaa videoprojekti johonkin hyvään paikkaan mielellään omaan kansionsa, jotta editoinnin jatkaminen myöhempänä ajankohtana olisi mahdollisimman helppoa. Tämä tallennus ei siis ole vielä video, vaan pelkästään videoprojekti. Videon leikkaaminen on yksi oleellisimpia ominaisuuksia videoeditointiohjelmissa. Usein esimerkiksi videon alkuun tai loppuun on jäänyt muutama sekunti ylimääräistä, jotka on helppo leikata pois. Myös videon keskellä voi olla kohtia, jotka ovat vaikka menneet pieleen tai ovat muuten vain kohtia, jotka halutaan jättää pois lopullisesta versiosta. Myös tähän videon jakaminen eri osiin ja leikkaaminen on hyvä työkalu. Elokuvatyökalulla leikkaaminen on tehty suhteellisen helpoksi. Jos alussa on turhaa, josta halutaan eroon, niin klikataan play-nappia ja pysäytetään juuri ennen kuin haluttu videon alkukohta alkaa. Klikataan aseta alkamiskohta ja videosta leikkautuu turha alku pois. Sama päättymiskohdan kanssa. Jos lopussa on ylimääräistä, niin mennään videon aikajanalla kohtaan, jossa haluat videon päättyvän, ja klikataan videotyökaluista aseta päättymiskohta nappia, niin videosta leikkautuu lopusta ylimääräiset pois. Jos halutaan leikata videon keskeltä pätkä pois, niin täytyy taas ensin mennä haluttuun kohtaan, joka halutaan leikata pois. Klikataan ensin kohtaa, jossa poistettava kohta alkaa, ja klikataan videotyökaluista jaa-nappia. Video leikkautuu tästä poikki ja katkaisukohta näkyy aikajanalla. Sitten klikataan kohtaa, jossa poisleikattava pätkä päättyy ja klikataan taas videotyökaluista jaa-nappia. Nyt videon keskellä on yksi pätkä, jonka molemmissa päissä on katkaisukohdat. Tämä pätkä voidaan yksinkertaisesti poistaa klikkaamalla sitä oikealla hiiren napilla ja valitsemalla poista. Nyt videopätkä, josta haluttiin eroon, on poistettu. Tämän voi ajatella hyvin samanlaisena työvaiheena kuin vanhojen filmienkin kanssa. Leikataan filmikeilan välistä pätkä filmiä pois ja liitetään päät yhteen ja homma on valmis. Alku- ja lopputekstien lisääminen onnistuu helpoiten aloitusvälilehdeltä otsikko- ja lopputekstit työkaluilla. Klikkaamalla otsikko-työkalua ilmestyy videon alkuun oletusarvoisesti 7 sekunnin pituinen pätkä, johon voidaan kirjoittaa videon alkutekstit tai otsikko. Klikkaamalla lopputekstit työkalua ilmestyy videon loppuun oletusarvoisesti 7 sekunnin pituinen pätkä, jonne voidaan kirjoittaa lopputekstit, eli esimerkiksi tekijän tiedot ynnä muuta sellaista. Molempia näitä tekstejä voidaan muokata ylärivillä vaaleanpunaisella näkyvän tekstityökalut välilehden työkaluilla. Efektejä, eli esimerkiksi animaatioita tai visuaalisia tehosteita, voidaan lisätä videopätkille tai niiden vaihdoksille. En käy nyt efektejä läpi, mutta kokeilemalla pääsee pitkälle. Erilaisen ääniraidan lisääminen onnistuu myös helposti. Aloitusvälilehdeltä löytyvän lisää musiikkia työkalun kautta voidaan lisätä jo olemassa oleva äänitiedosto.
Jos video on olemassa, mutta tarvittavaa ääntä, eli useimmiten spiikkausta, ei ole, niin aloitusvälilehden tallenneselostustyökalulla voidaan myös tallentaa selostus videon päälle. Kun video on valmis, se täytyy vielä tallentaa elokuvaksi eli videotiedostoksi. Oikeassa yläreunassa löytyy Tallenna elokuvana työkalu. Klikataan tarkasti kohtaa, jossa lukee työkalun nimi. Täältä kannattaa valita teräväpiirtonäyttöä varten vaihtoehto, jotta saadaan pidettyä suurin tarkkuus. Valitaan sopiva paikka ja nimi videotiedostolle ja klikataan Tallenna. Nyt elokuvatyökalu alkaa tallentaa elokuvaa videotiedostoksi. Tämä voi viedä paljonkin aikaa, jos video on pitkä ja tarkka ja jos tietokone on vanha ja hidas. Tämän jälkeen video on valmis ja löytyy valitusta paikasta valitulla nimellä. Nyt voidaankin alkaa miettimään videon jakamista jonkin palvelun kautta muille ihmisille. YouTube ja Vimeo ovat varmaankin yleensä parhaimmat vaihtoehdot videoiden jakamiseen. Mutta siitä lisää toisessa videossa.